Lääkekehityksen logikirjat Laine, Lappalainen ja Veromaa on InFlames-lippulaivan työelämäprofessorien Timo Veromaan, Timo Lappalaisen ja Juha Laineen ääniradio. Turun yliopiston ja Åbo Akademin InFlames-lippulaiva kuuluu Suomen Akatemian lippulaivaohjelmaan. Tavoitteemme on olla kansainvälisesti tunnettu immunologisen tutkimuksen yksikkö ja kehityskeskus, joka on houkutteleva yhteistyökumppani kotimaisille ja kansainvälisille alan eturivin tutkijoille ja yrityksille. Terve! Olen Juha Laine ja toimin ensimmäisen Lääkekehityksen logikirjat podcast-jakson isäntänä. Minulla on vieraana tänään 2 työelämäprofessoria ja 2 Timoa, joiden kanssa keskustelemme lääketoimialasta ja lääkekehityksestä. Ja siitä, voisiko Suomi olla lääkekehityksen ja lääketutkimuksen suurvalta ja miksemme sitä vielä ole. Pohdimme, mitä asian korjaamiseksi pitäisi tehdä. Tervetuloa mukaan! Tervetuloa studioon, Timo Lappalainen. Kiitos. Sinut muistetaan hyvin muun muassa lääkeyritys Orionin pitkäaikaisena toimitusjohtajana, mutta miten päädyit tänne Turkuun työelämäprofessoriksi? No, olin tosiaan pitkän aikaa lääketeollisuudessa lähes 30 vuotta ja tänä aikana nyt sitten on kertynyt erityyppistä kokemusta ja ehkä jonkin verran osaamistakin. Ja koska lääketeollisuus on äärimmäisen kiinnostava toimiala, niin yksi tavoite on herättää kiinnostusta nykyisissä opiskelijoissa, jatko-opiskelijoissa tähän toimialaan, sekä tietysti tällainen omaehtoinen innostus sitten olla fiksujen motivoituneiden opiskelijoiden kanssa yhteistyössä. Hieno homma. Sullahan alkaa nyt marraskuussa oma luentokurssi nimeltä Key Elements in Leading a Pharmaceutical Company, ja se järjestetään InFlamesin tohtorimoduulin puitteissa. Kerro kurssista hieman lisää, mitä siellä opetetaan ja kuka opettaa, ja pätevöityykö siellä vaikka toimitusjohtajaksi, jos käy kurssia? No varmasti se on yksi hyvä polku aloittaa sen tyyppinen ura, mutta meillä on tosiaan 2 viikon aikana iltapäivisin 6 luentoa, missä on tämmöinen pläjäys erityispiirteistä, jotka liittyvät lääketeollisuuteen, ja siinä on aika vahva paino sitten tällä teollisuussanalla. Meillä on luennoitsijoita ihan lääketeollisuuden ykkösalan yrityksistä eri puolilta maailmaa. Meillä on 2 luennoitsijaa USAsta, 1 Englannista, Saksasta, toki myös Suomesta, ja yrityksiä. Sitten on Merck, Bayer, Orion ja Novo, ja sitten on konsulttiyritys ja Helsingin yliopisto on myös mukana porukassa. Ja tässä on tarkoitus todella ottaa esille tiettyjä erityisteemoja, jotka ovat erilaisia ehkä lääketeollisuudessa kuin joissain muissa alan yrityksissä. On sitten projektihallinnosta, viranomaisyhteistyöstä, liiketoiminnan kehityksestä tai laatutoiminnoista tai tuotantoa, jotka liittyvät sitten tällaiseen resilienssikysymykseen. Eli tavoitteena on todella ihan johtavilta ihmisiltä, jotka tekevät sitä päivätyönään, niin että he tulevat kertomaan asioista, ja meillä on varattu paljon aikaa keskusteluun myöskin, jossa voidaan haastaa näitä ajatuksia tai kysyä, että miten pääsen lääkeyrityksen laatujohtajaksi. Hienoa. Siis mun korvahan tämä kuulostaa ihan ainutlaatuiselta. En ainakaan itse tiedä tällaista konseptia tai kurssia olisi missään aikaisemmin järjestetty. Tosi hienoa, ja kyllä mä uskon, että se herättää laajaa mielenkiintoa. Että tekisi mieli itsekin tulla mukaan, jos aikataulu sopisi. Mulla on vieraana studiossa myös toinen Timo Veromaa. Tervetuloa. Kiitos. Sinut tunnetaan Turussa muun muassa Biotia Therapies-yrityksen kautta ja lukuisista hallitustehtävistä eri yrityksissä. Sä oot peruskoulutukseltasi lääkäri. Miten lääkäri päätyi aikanaan lääkekehityksen ja yritystoiminnan pariin ja lopulta työelämäprofessoriksi? No mä kiinnostuin tutkimuksesta jo opiskeluaikana oikeastaan. Tein perustutkimusta immunologiasta. Käytin mallina kanan takapuolta, mutta voidaan sitten varmaan myöhemmin jutella siitä, miten semmoisenkin homman päädyttiin. Ja siihen aikaan kuului kaikkien lääkärien, jotka väitteli lähteä sitten tekemään postdockia. Ja mä päädyin Stanfordin yliopistoon Kaliforniaan ollenkaan ymmärtämättä, kuinka
uskomattoman hienoon paikkaan päädyin alun perin. Ja siihen aikaan on hyvä pitää mielessä, kun ajat muuttuu ja joskus nämä heiluu eri tavalla, että siihen aikaan yhteistyö akateemisen maailman ja teollisuuden välillä oli aika lailla semmoinen no-no Suomen akateemisessa maailmassa. Joitakin poikkeuksia lukuun ottamatta, mutta erityisesti ainakin siinä mun viitekehyksessä niin kuin lääkäripiireissä, että jos joku päätyi teollisuuteen, niin se oli niin kuin vihoviimeinen paikka, mihin niin kuin lääkäri voi päätyä. Mutta täällä Piilaaksossa, missä Stanford on, niin avautui sitten ihan uusi maailma mulle ja siellä tämmöiset vieressäni töitä tekevät pipetoijat niin kuin puheli omista yrityksistä, mitä he suunnittelee perustavansa ja seurasivat osakekursseja, puhuivat lääkkeistä ja niiden vaikutusmekanismeista ja tällaisista. Sehän oli niin kuin ihan uusi maailma, ainakin minulle siihen aikaan sitten erinäisten vaiheiden jälkeen mä sain tämmöisen niin sanotun kylmän puhelun rekrytoijalta ja päädyin tämmöiseen biotech medical device-yhtiöön töihin San Franciscon Lahden alueella Palo Altoon. Ja näinpä tästä Collagen Corporation-yhtiöstä tuli sitten mulle ensimmäinen tämmöinen high school tähän teollisuuteen oikeastaan. Sitten vaiheiden jälkeen päädyin berliiniläisen yrityksen Schering AG:n palvelukseen sijoituspaikkana Helsinki lääketieteelliseksi johtajaksi ja sitten lopulta Markku Jalkasen houkuttelemana tähän hänen juuri perustamaansa Biotie-Therapies-yhtiöön. Ja Markku lupasi, että tulee mielenkiintoisia aikoja ja kyllä siinä tämä kiinalainen kirous on sitten toteutunutkin. Ja minusta tuli lopulta tämän yhtiön toimitusjohtaja, teimme useita rahoituskierroksia, yritysjärjestelyjä, kaikkea semmoista, mistä lääkärikoulussa ei ollenkaan ollut puhetta. Listasimme yhtiön lopulta myös Yhdysvaltoihin ja sitten viime kädessä sitten neuvottelin exitin osakkeenomistajille ja oli vielä pari vuotta UK:ssäkin, Isossa Britanniassa töissä tulosta tekevässä yhtiössä ja sitten 3-4 vuotta sitten pääsin tähän työelämäprofessorin hommaan, joka on ollut tosi hauska, kun saa antaa takaisin oikeastaan omalle alma materille ja ennen kaikkea saa olla, niin kuin Timo tässä sanoi, niin saa olla opiskelijoiden kanssa tekemisissä, koska tuossa niin kuin työelämässä ne on aika sitten vanhoja raakkeja välillä, jotka siellä on töissä ja vähemmän on opiskelijoita ja nuoruuden intoa. Te olette molemmat tosiaan pitkän linjan lääkealan ammattilaisia, niin kuin kuultiin, ja tosi hienoa, että teidän osaaminen ja kokemus on nyt käytössä täällä Turun yliopistossa. Mietitään vielä opiskelijoita, mainitsit Timo äsken tuossa opiskelijat, niin miksi opiskelijan kannattaisi olla kiinnostunut lääketoimialasta ja siellä työskentelystä? Mä nimittäin luulen, että usealle opintojen aloittavalle, jopa ihan täällä niin kuin biotieteiden alalla, niin lääkeala on kauttaaltaan melko vieras toimiala. Mitä Timo Lappalainen tuumaat tästä? No, jos on kiinnostusta toimia ja työskennellä alalla, jolla ensinnäkin on merkitystä, terveyshän on meille kaikille ja meidän läheisillemme kaikista tärkein asia, niin tässä on niin kuin tämä ensimmäinen näkökulma. Sitten toinen on, että jos haluaa tulla alalla, joka aidosti on vaikea, jossa tehdään tieteestä lopputuotteita ja prosessi on monipolvinen, vaativa ja voi ajatella myös näin päin, että jokainen, joka tulee lääketeollisuuteen, on noviisi. Ihan riippumatta taustasta, jolla ei ole aikaisempaa lääketeollisuuden kokemusta. Olet sitten lääkäri, insinööri tai juristi, niin lääketeollisuudessa on niin paljon ominaispiirteitä, että jokainen joutuu opettelemaan sitä alkuvaiheessa. Osa pidemmän aikaa ja osa sitten vähän lyhyemmän aikaa. Eli tämä on hyvin vaativa toimiala, tämä on älyllisesti kiinnostava, täällä on erittäin sitoutuneita, fiksua porukkaa töissä ja sitten ne urapolut voivat olla hyvin moninaisia. Ne ei tarvitse olla ylöspäin, ne voi olla lateraalisia sivuille. Sä voit tehdä hyvin erilaisia asioita. Olet sitten labrassa tutkija, siellä voi tehdä hyvin erityyppisiä asioita. Olet sitten tuotannossa tai jossain muussa toiminnossa. Eli näitä urapolkuja on
todella moninaisia, ja tässä joudun siteeraamaan sitten henkilöä, joka minut aikanaan alalle rekrytoi, joka sanoi, että tämä on kummallinen toimiala, että kun tänne tullaan, niin tässä on aikamoinen kynnys, että hän pääsee sisään, mutta aika harvat täältä lähtevät pois alalta. Että ne saattavat sitten vaihtaa työnantajaa, mutta kokonaan alalta pois lähtijät, niin toki heitä on, mutta heitä on aika vähän sitten loppujen lopuksi. Toi pitää kyllä ihan paikkaansa ja voin sanoa omastakin kokemuksesta, että näinhän se on. Ja niin kuin toit esiin, niin mehän tarvitaan tällä alalla monenlaista osaamista ja alalla työskentelevillä on monenlaisia koulutustaustoja. Tarvitaan lääketieteen ja biotieteiden ja kauppatieteiden osaamista ja onneksi kysyntä on joskus myös terveystaloustieteen osaajille. Mitä Timo Veromaa ajattelet siitä, että miksi nuoren kannattaisi opiskella nimenomaan lääke- ja diagnostiikkakehitystä ja vaikkapa täällä Turussa? No miksi nyt erityisesti Turussa, niin meillä on Turussa tämä Turun biotiedekeskus, joka on konseptina ihan ainutlaatuinen ja jo 30 vuotta sitten päättäjät mukaan lukien Markku Jalkanen, joka oli niin kuin hyvin keskeisessä roolissa, kun tätä lähdettiin puuhaamaan kasaan, niin tarjoaa niin kuin erinomaiset edellytykset tämmöiselle lääke- ja diagnostiikkatutkimukselle ja myöskin perustutkimukselle. Ja Turkuhan on tällainen lääkealan keskus Suomessa, että näistä markkinoilla nykyisin tai aikanaan markkinoille tulleesta noin ehkä 25 lääkkeestä, niin 24 on jossain vaiheessa ollut täältä Turusta peräisin. Ja tällä hetkellä ainakin puolet Suomen diagnostiikkaviennistä tulee täältä Turusta. Erityisesti immunologiassa meillä on täällä tämä keskittymä ja useampikin kansainvälisesti tunnustettu ja tunnettu tutkija. Ja tästä niin kuin perustutkimuksen roolista ihan käytäntöön sovelluksena meillä niin kuin jo hyvin aikaisessa vaiheessa oli hyvänä esimerkkinä, että luuydin siirrot Suomessa aloitettiin nimenomaan Turussa, koska meillä oli sitten kokemusta kokeellisista eläinmalleista, joilla näitä tehtiin ja ilman sitä varmaan sitä ensimmäistä uskallusta ei olisi ollut. Ylipäätään tästä meidän tämmöisestä niin kuin järjestelystä ja tästä erityisesti biotiedekeskuksesta meidän kansainväliset vierailijat on hyvin vaikuttuneita ja tämmöisenä tutkimus- ja opiskeluympäristönä mun mielestä se on hyvin sekä kansainvälinen että äärimmäisen sanoisinko dynaaminen ja kiinnostava paikka. Mutta se mikä tässä mun mielestä toimii vähän sellaisena harmituksena on tämä julkinen keskustelu nykyään, jossa lääkkeet erityisesti, diagnostiikasta kukaan ei puhu mitään, mutta lääkkeistä puhutaan, kun siitä on helppo puhua, ja julkisessa keskustelussa lääkkeet nähdään ainoastaan kuluna, eikä ollenkaan, että niistä olisi mitään hyötynä. Ja meidän pitäisi niin kuin ehkä enemmän toitottaa tätä potilaan parhaaksi näkökulmaa, niin kuin Timo tässä sanoi, niin tiedostaville nuorille tämä tarjoaa työtä, jolla on tarkoitus. Mä ehkä sen verran kaimaa tässä komppaan, että tämä alue on sitten diagnostika tai lääkekehitys ja siihen liittyvä sitten se teollistaminen, kaupallistaminen prosessi, niin on vaikea keksiä ehkä Suomen yliopistoissa opetushaaraa, jolla ei olisi käyttöä lääketeollisuudessa. No kerran oli yksi lääkäri, hän opiskeli myös teologiaa. Mä en osaa ihan sanoa, että paljonko se sitten soveltui suoraan, mutta lähes kaikki muu, niin heitä on lääketeollisuudessa ja heitä erityisosaajia tarvitaan ja heille on käyttöä. Että tämä on niin kuin äärettömän moninainen polku ennen kuin se sitten tuote on sillä potilaalla tai on se sitten lääkäri tai joku hoitaja, joka käyttäisi esimerkiksi jotain diagnostiikan tuotetta. Joo, toi on ihan totta ja voin jotenkin omasta kokemuksestakin sanoa, että sitten on myös tärkeää niin kuin sitä omaakin osaamista yrittää syventää niin kuin siinä vuosien mittaan, että ja silloin se on ihan välttämätöntä, jotta täällä niin kuin alalla pysyy töissä. Lääkekehitys ja lääketutkimus on pitkäjänteistä työtä ja pikavoittoja harvoin saavutetaan ja alahan on tunnetusti riskialtis ja monet projektit epäonnistuvat. Toisaalta sitten taas kääntöpuolena on merkittävät taloudelliset hyödyt ja keksintöjen yhteiskunnallinen vaikuttavuus.
Miksi sijoittajan kannattaisi olla kiinnostunut lääketoimialasta ja lääketutkimuksesta ja olla kiinnostunut vaikkapa siitä, millaista huippututkimuksesta Inflamesin puitteissa tehdään? Vai kannattaisiko itse asiassa sijoittajan sijoittaa rahansa aivan toiseen toimialaan? Millaisia suosituksia voisit antaa, Timo Lappalainen? No, en varmaan sijoitussuosituksia, mutta ehkä semmoisia toteamuksia, että jos haluaa olla korkean teknologian liiketoiminnassa sijoittajana mukana, niin on vaikea keksiä heti, mikä olisi korkeampaa teknologiaa kuin lääketutkimus, kehitys ja sitten sen kaupallistaminen. Ja siihen, niin kuin sanoit, niin Juhani, tähän liittyy riskejä. Tämä on ala, jonka ominaispiirteisiin kuuluu myös epäonnistuminen, niistä oppiminen. Ja sen vuoksi varmaan viisas sijoittaja ei sijoitakaan pelkästään yhteen lääkekehitys- tai diagnostiikka-alan projektiin, vaan sijoittaa useampaan. On se sitten yhtiö, jolla on useita hankkeita eri vaiheissa, vähän saattaa olla eri teknologioillakin, tai sitten sijoittaja saattaa sijoittaa eri yrityksiin erityyppisten instrumenttien kautta, että varmaan tämmöinen hajauttaminen tässäkin on sijoittajan kannalta ihan viisasta. Ootko Timo Veromaa samoilla linjoilla? Kyllä mä olen ihan samoilla linjoilla, että nimenomaan riskit on suuria, varsinkin alkuvaiheen yrityksissä, ja mä olen kaikille piensijoittajille sanonut, että hajautus olisi A ja O, silti valitettavasti itsekin kuulin useamman tarinan ja useamman sijoittajan minullekin selittämään sitä, miten he ovat esimerkiksi aikanaan edustamassani yhtiössä all in, eli kaikki rahat oli pantu yhden kortin varaan. Ja sen jälkeen on tietenkin hyvin vaikea sitten enää antaa enempiä neuvoja. Ketkä muuten on tämmöisiä niin kuin tyypillisiä tahoja tai instituutioita, jotka sijoittaa lääketoimialaan? Tuleeko teille mieleen? No kyllähän ne, jos katsoo niin kuin maailman mittakaavassa, niin lähes jokaisella isolla rahastoyhtiöllä on erikseen sitten bioteknologian sijoittavat omat rahastonsa. Ja sitten tietysti, jos ajattelen näitä indeksirahastoja, niin on pakko sijoittaa indeksin mukaan, mitkä on sitten listattuja yrityksiä. Sitten taas semmoisia, jotka on listaamattomia, niin myös siellä on sitten näitä alkuvaiheen pääomarahastoja, jotka osa ovat erikoistuneet, tai osa heidän rahastostaan on erikoistunut lääketeollisuuteen, diagnostiikkateollisuuteen, että tätä löytyy ihan joka puolelta. Ja toki sitten saattaa olla varakkaita yksityishenkilöitä, jotka syystä tai toisesta allokoivat merkittävää varallisuutta sitten myöskin tähän toimialaan. Tässä on semmoinen mielenkiintoinen historiallinen fakta, mikä usein unohtuu, että sanotaan muutama vuosikymmen sitten niin kun lääkeyhtiöt itse rahoittivat tutkimusta ja myyntivoitoista rahoittivat sitä tutkimusta ja tuotekehitystä. Ja sitten kun nämä riskirahastot, niin kuin sanottu venture-kapitalistit tuli mukaan, niin itse asiassa se rahamäärä, joka tutkimuksen ja tuotekehitykseen tässä teollisuudessa käytetään, oikeastaan moninkertaistui ja samalla loi tämmöisen uuden teollisuuden alan kuin bioteknologiayritykset, joista sitten suuri osa keskittyy tähän lääkekehitykseen, koska se on, sanoisinko, niin kuin yhteiskunnalliselta kannalta ja myöskin sijoituksena osoittautunut kaikkein kannattavimmaksi ja ehkä sitä kautta myös kiinnostavimmaksi. Tämä on kiinnostavia näkökulmia. Mun mielestä tällaisista asioista puhutaan aivan liian vähän. Muistan lapsuudestani 1980-luvulta, kun ajoimme autolla mökille Turun keskustasta Lietoon, niin Maarian kirkon jälkeen ennen Oriketoa näkyi pellolla isoja tehdasrakennuksia. En muista, mitä siellä katolla luki, mutta siellä varmaan valmistettiin lääkkeitä. Ja Turussahan onkin pitkät perinteet lääkevalmistuksesta ja tänne alueelle on tehty viime vuosina erittäin mittavia investointeja. Ja niin kuin Timo aiemmin sanoi tuossa, niin suurin osahan suomalaisista lääkkeistä on itse asiassa tavallaan kehitetty myös täällä Turun alueella. Miksi Turku on ollut Suomessa tämmöinen, voisiko sanoa, lääkekehityksen kehto, ja mihin tämä niin kuin Turun alueellinen menestys on perustunut? No ehkä tässä
voisi ottaa vähän tämmöisen sarkastisen näkökulman ja sanoa, että ei se nyt niin kuin Turun saaristoon tai Aurajokeen liity, vaan kyllä se liittyy ihan ihmisiin, siihen ekosysteemiin, joka Turussa ollaan onnistuttu luomaan. Eli täällä tiedemaailma, yliopisto ja sitten teollisuus ovat onnistuneet luomaan sen tyyppisen mallin, jossa ensinnäkin tekijöitä on riittävästi. Tämä on niin haastava ala, että tässä 1-2 ihmistä ei pysty tekemään yhtään mitään, tarvitaan riittävä volyymi. Mutta sitten taas ehkä ollaan onnistuttu hyödyntämään se, että meitä on huomattavasti vähemmän kuin ehkä jossain Bostonissa, San Franciscon kulmilla, ja ollaan pystytty sitten koordinoimaan pikkusen tätä meidän toimintaa. Ja sitä kautta tänne on sitten päässyt mukaan tähän toimintaan henkilöitä, joilla on paitsi hyvin syvällinen ymmärrys, osaaminen, tietotaito joltain alueelta, mutta on myös ollut sitten uskallusta ajatella vähän toisella tavalla, miten näitä asioita voisi tehdä. Ja ehkä se kaikkein tärkein niin on ollut sitten myöskin tätä pitkäjänteisyyttä, koska tässä tulee mutkia matkaan ja pomppuja erilaisessa vaiheessa tässä kehityksessä, niin tässä on ollut henkilöitä sitten mukana, joilla on ollut innostusta ja kestoa sitten viedä näitä hankkeita eteenpäin. Se on tarttunut sitten täällä aika moniin muihinkin, ja tämä on luonut tämmöisen ekosysteemin, joka on alkanut ruokkia itse itseään. Eli kyllä se näistä ihmisistä lähtee. Ja sitten tietysti ei sitäkään voi väheksyä, että kyllä tässä ollaan luotu tämän tyyppistä infrastruktuuria. Kaupunki on ollut aktiivinen myöskin tässä. Yliopisto omalta osaltaan niissä puitteissa, kun on mahdollista, ollaan pystytty luomaan tämmöisiä yhteisprofessuureja sitten teollisuuden kanssa. Että tässä on vähän niin kuin vektorit on niin kuin vähän samansuuntaisia, jotka on sitten pulputtaneet tämmöisiä hienoja voittoja myös. No siirrytään Turusta sitten seuraavaksi Suomi-tasolle ja siitä sitten vielä vaikka kansainvälisille areenoille. Ja pohditaan sitä, että onko Suomi nykyään innovaatio ja erityisesti lääkeinnovaation myönteinen maa. Sitra julkaisi kesäkuussa raportin Suomen kyvystä tuottaa ja hyödyntää innovaatioita, ja katsotaan pari kohtaa siitä raportista. Siinä todetaan esimerkiksi, että vaikka Suomi on useiden kansainvälisten selvitysten mukaan innovatiivinen maa, tutkimus- ja kehittämistyö ei syystä tai toisesta johda riittävästi innovaatioihin, yksityisiin investointeihin ja uuteen liiketoimintaan. Ja toisessa kohtaa raportissa todetaan taas, että Suomessa investoinnit uusille aloille ja uuteen liiketoimintaan ovat vaisuja, ja että esimerkiksi Ruotsi on onnistunut suuntaamaan talouden resurssit korkeamman tuottavuuden toimiin. Emme ehkä taida pärjätä kovin hyvin niin kuin lääketeollisuudenkaan investoinnissa, vaikka pitäisi, sillä onhan lääketoimella juuri näitä toivottuja korkean tuottavuuden aloja, eikö vain? Miksi tilanne on Suomessa tämä ja mitä pitäisi tehdä ja miten me pärjättäisiin osaamisessa, kilpailussa ja houkuttelevuudessa vaikka Medicon Valleytä, Piilaaksoa ja Sveitsiä vastaan? Olisiko Timo Verovaa sinulla tähän jotakin ratkaisuja? No siteeraisin tässä niin kuin korkeampia ajattelijoita Suomessa, että maantieteelle emme voi mitään. Ja Suomen resurssit, jotka muistaakseni entisen eduskunnan puhemies tai puhenaisen mukaan ovat, että meillä on puita ja päitä. Ja siinä mielessä tämmöinen korkean teknologian toiminta ja siihen investointi ja siihen panostaminen tutkimuksen ja opetuksen ja kaikkien tukitoimien osalta olisi niin kuin täydellisen perusteltua. Ja mikä voisi olla parempaa, niin kuin tässä jo aikaisemmin tuli keskusteltua, että lääketoimiala on erityisesti tämmöisen korkean teknologian ja monitieteisen korkean teknologian ala, ja siinä meillä pitäisi olla hirveän hyvät mahdollisuudet pärjätä. Ja sitten kun mennään taas tähän tieteen tasoon, niin meillä on yksittäisiä huippuja, esimerkiksi tässä InFlames-lippulaivan immunologian alalla, ja niistä nyt niin kuin toivoisi syntyvän sitten tätä myöskin innovaatioita ja siihen rahoitusta, mutta näyttää olevan niin, että vaikka tätä
näitä julkaisuja syntyy, niin näitä yrityksiä ja innovaatioita siitä syntyy huomattavan paljon vähemmän. Ja mä luulisin, että nyt tämä viime vuosien avaus, nämä lippulaivaohjelmat, joihin sitten panostetaan tietyllä sektorilla hyvin spesifisesti, on sitä, mitä on tehty esimerkiksi Tanskassa ja Ruotsissa jo paljon pidempään, jotka osaltaan selittää sitä Medikon välin, eli tämän Kööpenhamina-Malmö-sektorin huikeaa kasvua, niin ehkä niin kuin ajan myötä tuottaa tänne sitten samanlaista. Mutta että meillä on Suomessa tämmöinen investointiriskihalukkuus selvästi vähäisempää kuin jo Ruotsissa, mutta ylipäätään tämä on koko Euroopan ongelma, mutta jotenkin se erityisesti näkyy täällä Suomessa, että ei tämmöisiä riskisijoittajia oikein löydy. Meillä on 1 tai 2 alaa, jossa nyt on tämmöinen ekosysteemi syntynyt, ja esimerkiksi tämä peliala on semmoinen, että siellä löytyy sitä ihan, sanoisinko, jos voidaan sanoa tutkimukseksi ja startup-toimintaa ja rahoitusta ja osaamista. Ja toivon mukaan meille nyt syntyisi sitten tälle lääketoimialallekin tämmöistä samantyyppistä ekosysteemiä, mutta että meillä on ollut näitä johtajia ja osaajia tosi vähän, että yleensä meillä on ollut tutkija, josta on tullut toimitusjohtaja, ja siinä tapahtuu tämä tyypillinen asia, että menetetään hyvä tutkija ja saadaan huono toimitusjohtaja, ja meillä ei ole semmoista johtajapoolia ollut asettaa näihin startuppeihin kuin esimerkiksi Ruotsissa ja Tanskassa on ollut, jossa on ollut niin kuin enemmän KV-tason lääketoimialan toimintaa pidempään kuin Suomessa. Eli me tarvittaisiin enemmän niin kuin riskinottokykyä. Jotenkin mä oon itse ajatellut, että onko kyse myös siitä, että meillä niin kuin kerta kaikkiaan Suomessa on liian vähän pääomaa tällaiseen, mutta pelialaan ilmeisesti on kuitenkin sitten panostettu. Kyllä siihen ainakin on panostettu. Tietenkin se on kansainvälisesti myös hyvin menestynyt ja sitä kautta se ekosysteemi toimii ja sieltä voitaisiin tietenkin oppia ottaa myös tähän, mutta mä oon aina myöskin sanonut sen, että nämä Business Finlandin niin kuin näkemykset, mikä on yritys, niin se mies ja läppäri ei mun mielestä ole yritys, kun tässä tarvitaan kuitenkin teollista toimintaa, jotka vaatii ihan toisenlaisia investointeja ja myöskin niin kuin kukaan ei ryhdy biotech-yrittäjäksi 15-vuotiaana, vaan tarvitsisi sen saada jotakin ymmärrystä siitä biologiasta ja bioteknologiasta, että ne on tämmöisiä 30-vuotiaita, jotka on sitten saavuttaneet ne ensimmäiset kannuksensa ja sitten alkaa olla jo opintolainaa ja lapsia ja ynnä muuta, jolloin se riskinottohalukkuus tämän tyyppisen startup-toimintaan alkaa olla aika vähäistä, vielä vähäisempää kuin Suomessa keskimäärin, mikä sitten on jo aika vähäistä. Ootko Timo Lappalainen samoilla linjoilla? No kyllä tuossa helppoa allekirjoittaa ne ehkä niin kuin pari lisänäkökulmaa sitten siihen, että kyllä siinä myöskin sitten, jos lähtee mukaan tämän tyyppiseen toimintaan, varsinkin sijoittajana, jossa on merkittävä riski, niin siinä myöskin sitten se mahdollisuus tienata, vaurastua, niin se pitää olla riittävä ja siinä tullaan sitten tämmöisiin verotuskysymyksiin, että olemmeko riittävän kilpailukykyinen sitten verotuksessa nimenomaan sitten pääomasijoitusten osalta ja sitten aikanaan niiden realisoimissa. Ja tällä hetkellä voi ihan kylmästi sanoa, että emme ole ollenkaan. Ja toinen näkökulma sitten, että jos katsotaan, niin valtiovalta tai julkinen sektori, miten he voisivat näyttäytyä, että he olisivat kiinnostuneita tänne tehdyistä investoinnista, niin itse muistan takavuosina, kun Irlantiin eräs merkittävä lääketeollisuusyrityksen pääjohtaja tuli käymään. Kentällä oli vastassa presidentti, K-maan presidentti, jossa annettiin selkeä signaali, että tämä on tärkeä asia. He koko niin kuin, valtakunta katsoo tätä tärkeänä asiana ja tämän tyyppisiä meille pitäisi saada myöskin, että meillä on niin kuin, näytetään, että olemme tässä yhdessä. Se, että me teemme lääketeollisuuden bioteknologian kasvustrategioita, papereita noin 3 vuoden välein, niin niistä ei ole kyllä toistaiseksi jäänyt yhtään mitään käteen, muuta kuin hyviä dokumentteja varmasti ja ihan hyviä ajatuksia, mutta konkreettia on jäänyt äärimmäisen vähän toistaiseksi.
Emme ole Suomessa olleet kuitenkaan aivan toimettomia. Olemmehan me viime vuosina panostaneet voimakkaasti esimerkiksi immunologian alan tutkimukseen ja koulutukseen. Kysytään akateemikko ja InFlames-lippulaivan johtaja Sirpa Jalkaselta tästä panostuksesta lisää. Tämä lippulaiva-konseptihan lähti meidän osalta liikkeelle 2020 pandemia-aikana, kun tuli hallitukselta lisäpanostusta lippulaivoihin. Ja koko ajatus siellä takana oli, että me saataisiin akateemisesta tutkimuksesta hyödynnettävää firmoihin ja sitä tietä Suomen talousnousuun. No me sitten panimme päämme yhteen täällä Turussa ja mietimme vahvuuksiamme ja totesimme, että mehän ollaan aikamoisia tekijöitä immunologian alalla. Ja sitten kun otetaan huomioon tämä lääkekehitysaktiviteetti Turun seudulla, niin ajateltiin, että haetaanpa sitten sellaisella konseptilla, että korkeatasoisesta immunologisesta tutkimuksesta uusia lääkkeitä ja diagnostiikkaa. Me saimme sen rahoituksen ja mikä suuremmoista, jotakin ihmeellistä tapahtui, koska meille tuli sen verran varoja, että me pystyimme aloittamaan ihan uudet konseptit. Ja uudet konseptit olette te, työelämäprofessorit, joita teitä on 3. Sitten meillä on 15 kansainvälisesti kokenutta, menestynyttä visiting-professoria. Ja aika monella heillä on taustalla tämmöistä startup-aktiviteettia. Ja he käyvät säännöllisesti Turussa ja ovat meihin kontakteissa. Plus he osallistuvat opetukseen. Et mehän panostetaan tähän nuorison kasvattamiseen ja meillä on tämmöinen tohtorimoduuli, joka keskittyy nimenomaan räätälöityyn opetukseen sellaisille nuorille tutkijoille, jotka tähtäävät sitten myöhemmässä vaiheessa uralle lääkekehitykseen tai diagnostiikkaan. Ja nyt täytyy sanoa, että me ollaan pärjätty tosi hienosti. Tämä ensimmäinen kausi päättyy juuri tämän vuoden lopussa, mutta saimme kansainväliseltä arvioitsija Raadilta aivan täydet pisteet ja rahoituksen seuraavaksi 4 vuodelle. Miten Sirpa, jos siirretään katse eteenpäin, niin mitä me voidaan odottaa InFlamesilta vaikka seuraavien tulevien 4 vuoden aikana? Mä uskoisin sillä tavalla, että meille tulee paljon enemmän näitä keksintöilmoituksia. Kaikkihan niistä eivät tietenkään lennä, mutta varmasti siellä joukossa on joitakin, jotka lentävät. Tulee uusia startuppeja. Sitten meille tulee varmasti lisää firmakollaboraatioita, yhteyksiä, ehkä lisenssiointeja meidän innovaatiokeskuksen kautta. Ja mä uskoisin, että kun nyt on päästy tosi hyvään alkuun, niin se vaan eksponentiaalisesti kasvaa seuraavan 4 vuoden aikana. Ja sitten tähän voisin vielä sanoa, että toivottavasti valtiovalta myös ymmärtää, että meidän alalla 8 vuotta on lyhyt aika. Ja jatkaa tätä instrumenttia myöskin sen jälkeen, tai 8 vuoden jälkeen. Tässä se oli ensimmäinen lääkekehityksen logikirjat Laine, Lappalainen ja Veromaa podcastin jakso. Kiitos, että kuuntelit. Toivottavasti viihdyit ja sait uutta tietoa lääketoimialasta ja Suomessa tehtävästä huippututkimuksesta. Ehkä opit jotain Turustakin. On hienoa, että meillä on Suomessa tutkijoita, jotka vievät tiedettä eteenpäin ja jotka haluavat keksiä uutta, jotakin sellaista, josta tulevat sukupolvetkin voivat hyötyä. Jatkan seuraavassa jaksossa keskustelua Timojen kanssa. Silloin metsästämme tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnan arvoa. Kuulemisiin.